Twiikkaaks mä? Äijä relaa! Älä twiikkaa koko aikaa. Kaikki on all good. Ok, tää on palliräppi. En mä nuole satunnaisia naisia. Elämässä on monenlaisia aikakausia. Kyllä se kuuluu. Muista kuitenkin paina joskus sitä paussia. Et ime mun palle aivan liian kauniiksi. Pallit ne pyörii mun kädellä. Puhdistan ne kylmällä vedellä. Pallit on erilaisia. Joillain roikkuu, joillain taas kovin pallomaisia. Jotkut pallien omistajat voi olla taas naisia. Näinhän se ois. Kosket mun palleihin, please oo hellä. Kun ne sun lähellä, kaikki smekkuman niistä vois vaan sun kielellä imeskellä. Perseen lähellä pallit saattais olla, mut sun ei tarvi varoo rekkaan miehen ruusiin noita. Näen unia palleista, elän ku sadussa. Karvojen seassa voin vaikka kahlata palleja, kuitenkaan kannata saada tai sattuu aika paljon. Ei joutuu piipaa auton. Kuka haluu kipua paitsi jos on masokisti? Pallit ne pyörii mun kädellä. Puhdistan ne kylmällä vedellä. Pallit on erilaisia. Joillain roikkuu, joillain taas kovin pallomaisia. Jotkut pallien omistajat voi olla taas naisia. Näinhän se ois. Äijä miks kylhät hitti oot vittun nisti. Kävelet mun peräs ku vittun pikku piski. Oot iso vitsi kai tajuut. Ja kyllä ei liikaan mun lakkaan noita ku en jaksa näitä kakaroita. Kun ne koittaa vittu kosketella mun palleroita. Ei saa. Helveti. Jos et tykkää palleista, tulee kyllä pesäpalloa mailasta. Siitä ei sitten kiistellä, kun palleja aletaan kilistellä. Pallit ne pyörii